maailmanmestari saapuu. Laittakaa kamat tuonne. Hei. Terve. Joo. Mä voitin EM-kultaa. Vika erä, tyrmäys. Se oli mun elämän paras päivä. Älä sääli sitä! Lyö sitä! Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Mihin rajalla? Lähti himaan, mut hei, nyt... Mitä käskitkö sä lähteä? Sanoitko sä sille jotain? En tietenkään sano. No Olli, terve. Onkohan se Raija? Tää tulla Helsinkiin mukaan. Pystyt keskittyä, jos et saa siellä.